voit zoomata vielä. Toi lentää tuolla. Oi, wow. Tuohon jälkeen tulee sellaiset niinku kuviot, mut vaan ilman noita. Okei, en mä saan tuollaisen on drone. Varmaan. Mä uskaltaa lentää vedellä. No aina skirroin. Hei, tuleeks niitä? No tulee niitä. Sait sit? Tulee. Toho kyllä panostettu. Eiks niin toho kyllä panostettu? Se lentää tuolla. Miten sai 8 viikolla? Sydän! Oliko? Oli, siellä oli sydämiä. Ajattelen, nyt on vuosi 2007. Nyt on vuosi 2007. Tuntuu ihan normaalilta. Niin tuntuu ihan normaalilta. Ai niin, vaikka vuosi vaihtuikin. Tuntuu, että ne lupaan, että sieltä tulee lisää vielä. Ja tähän on kyllä panostettu paljon enemmän kuin tää. Toi ääni kuuluu vähän myöhässä. Koska se rikko äänivallin, eli ääni tulee myöhemmin. Niin se rikko äänivallin. Niitä vaan niinku tulee. Mitäköhän raketit tehdään? Muistatko, että vaan sanotte tänään? Mennään ampumaan. Mennään tekin raketteja. Mistäköhän noi wow, toi on iso. Tää ei näy tuolla. Tää ei näy kamerassa. Vähän on jo isoja. Tää on kyllä ihan sairaasti. Kultaset on hienoja. Niin. Noi on oikeesti niinku, noi on kultasia. Kato. Nyt menee taas tälleen. Kato nyt, toi näyttää hieno, tuo vaan leijain. Tää on paljon parempi kuin se yksi, joka oli siellä. Tää näyttää joltain kuvioilta. Koska ne tekee. Tässä kamerassa. Tuolta kuuluu joku musiikki. Joo, niin joo. Kato, yksi menee tonne ihan ylös, 2, 3, 4, 5. Se tuntuu ihan sydämessä. Silleen ding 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 ding. Tää oli paras sydämi on ikinä nähnyt. Oikeesti. Sitten lentelee niitä. Sapua. Tänään on nähty monta ilotulitusta. Mitä mitä tälle tapahtuu? Jäni tälle.